Terve! Terve! Timo Kotipelto. Morjens. Mitäs kuuluu? Mitäpä tässä? Sä oot vetänyt helkkari hienosti noissa kisossa, mitä meikäläinen on kattanut. Kiitos, kiitos. Bändis viehättää tosi moni juttu. 90-vuotiaasta saakka kuunnellut Stratoa. Timon ääni niin kuitenkin omaperäinen ja puhdasta laulua kuitenkin koko ajan. Ja ihan uskomaton ääniala. Miksi juuri tää biisi meidän bändiltä? I am hunting, I am sopivan tollanen rento biisi, ettei ole niinku loppupereissä liian vaikea varsinkin kuunnella. Mä oon nähnyt Arin vetoja ainoastaan niinku suoran sen Billy Joelin biisin, jonka veti todella hyvin. Vähän hevimpi versio kuin alkuperäinen, mutta mä dikkasin kyllä. Miltä tää on nyt tuntunut vetää tuollaiselle isolle yleisölle, kuitenkin satoja tuhansia, ehkä miljoona katsojaa? Tulee sitä paineita, jos sä vertaat, että sä vedät karaoke jossain baarissa? En mä tiedä, en mä oikeastaan ikinä ajatellut tolleen. Mun mielestä on vaan helvetin kiva laulaa ihmisille. Se on ihan sama, onks niitä sit kaks vai onks niitä 2 miljoonaa. Niinpä. Sikäli se on. Sikäli ihan se ja sama. Joo. Kyllähän tolla jätkällä sulla on luonnonlahjana helkkari hieno ääni ja sit se käyttää sitä tosi hyvin. Ja sit kun sitä näkee, että jätkä niin kun Ari haluaa laulaa, että antakaa miehen laulaa ja äänestäkää sitä jätkää. Toi on ihan selkeästi kovin laulaja tossa kisassa. I am hunting high and low. Ari on valinnut toiseksi kappaleekseen Stratovariuksen Hunting High and Low. Kyllä mä oman teen niin kuin aina, mutta kyllä se menee aika niin kuin alkuperäistä kunnioittain kuitenkin. Siis sehän menee kuitenkin paremmin kuin originaali, sillähän nyt ei mitään voi.